No niin, viimeinen sessio. Ja tämä on ihan näitä tämmöisiä käytännön tilanteita, eli niitä pulmatilanteita tulee rokottajalla vastaan hyvin usein. Ja niihin varmaan parhaiten apuja yleensä löytyy näistä rokottamisen muistisäännöistä, mitä me tuossa aikaisemmin ollaan täällä mainittu, että niitä kannattaa käyttää apuna ja ne kannattaa opetella ihan ulkoa. Nämä on tämmöisiä lainalaisuuksia, jotka perustuu ihan immunologiaan ja ne muistamalla niin rokotuksia on helppo suunnitella. Ja niitä voi soveltaa moniin eri käytännön pulmatilanteeseen. Muistisäännöt löytyy meidän rokottaminen verkkosivulta sieltä käytännön ohjeita alta. Ja ihan ensimmäinen muistisääntö menee niin, että jos se rokotusaikataulu keskeytyy ja rokotusväli pitenee, jatketaan siitä, mihin on edellisellä kerralla jääty. Eli elimistö ei unohda niitä aiemmin saamiaan rokotuksia. Ei tarvitse antaa ylimääräisiä annoksia, eikä rokotussarjaa tarvitse aloittaa alusta, vaikka siinä menisi pitkäkin aika niiden annosten välillä. Mutta sen sijaan niitä rokoteannosten välisiä minimiaikoja, niitä ei saisi lyhentää. Se rokotussuojan kehittyminen, se vaatii siltä elimistöltä aikaa, ja sen takia suojan kannalta on parempi, että annoksilla olisi hivenen pidempi aika kuin liian lyhyt väli. Sitten ihan esimerkkejä tähän muistisäännön soveltamiseen. Esimerkiksi asiakas on saanut yhden hepatiitti B-rokotteen vuonna 2010. Miten jatketaan? Eli jatketaan siitä, mihin jäätiin. Nyt toinen annos ja 5 kuukauden kuluttua kolmas. Sitten tämmöinen aika tuore kysymys, mitä meille jonkun verran on tullut, eli terveydenhuoltoalan opiskelija, joille nykyään kuuluu nämä hepatiitti B-rokotukset, haluaisi, että hän saisi kaikki 3 annosta hepatiitti B-rokotetta ennen kuin hän päättää opintonsa. Ongelma on vaan se, että viimeisen rokotteen väliksi tulisi vain 3 kuukautta. Ja voiko viimeistä annosta aikaistaa? Ja vastaus tietysti on, että ei voi, koska silloin se antoväli on liian lyhyt. Rokotussuoja voi jäädä puutteelliseksi. Mutta täytyy muistaa, että nämä rokotukset opiskeluajan jälkeen niin kuuluu sitten tarvittaessa työnantajalle. Eli jos työtehtävät on sellaisia, missä on riski saada hepatiitti B-tartunta, niin sitten tulevassa työssä niin työnantaja voi jatkaa sitten, maksaa ne jatkorokotukset. Ja tämä minimiannokset rokoteannosten välillä, mikä oli tuossa aikaisemminkin tänään, niin tässä on nyt vähän laajempana tämä sama taulukko. Eli ne minimiajat, mitä täytyy muistaa eri annosten välillä pitää. Sitten sääntö numero 2, eli kaikkia rokotteita voi antaa samanaikaisesti. Ja rokote, joka ei sisällä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, voi antaa millä aikataululla tahansa muiden rokotteiden kanssa. Ja eläviä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita voi antaa millä aikavälillä tahansa ei-elävän rokotteen kanssa. Ja sääntö 3. Eläviä, jos niitä ei anneta tosiaan yhtä aikaa, niin silloin niiden pitää olla vähintään 4 viikkoa niiden välillä. Eli eläviä muistetaan, että joko samanaikaisesti tai vähintään 4 viikon välillä. Poikkeuksena tässä on nämä suun kautta annettavat rotarokote ja lavantautirokote. Et niiden kanssa saa antaa muita eläviä rokotteita millä aikataululla tahansa. Ja sitten kun mietitään sitä, että mikä rokote on elävä ja mikä ei, niin ja mitä ne rokotetyypit on, niin elävä heikennetty on tosiaan sellainen, joka on kokonainen, se lisääntyy elimistössä se rokotevirus. Ja niin kuin täällä on aikaisemminkin tullut ilmi, niin näitä on erilaisia MPR-vesirokkokeltakuume esimerkkinä. Sitten on tapettuja rokotteita, eli inaktivoituja, ne on kokonaisia, mutta ne on tosiaan jo kuollut, ne ei enää voi elimistössä lisääntyä. Ja näitä on polio- ja hepatiitti A-rokotteet esimerkiksi. Ja sitten komponenttirokotteet on sellaisia, joissa on taudinaiheuttajan osasia tai palasia tai toksoidia, eli tämmöistä myrkyttömäksi tehtyä myrkkyä, tämmöistä, mitä nyt tetanustoksoidi ja difteriatoksoidi on näissä rokotteissa. Sitten esimerkkejä näistä
eri rokotteiden antamisesta, niin esimerkiksi tämmöinen tilanne, että voiko puutiaisavutulehdusrokotteen, hepatiitti B-rokotteen ja MPR-rokotteen antaa yhtä aikaa. Ja kyllä voi, vaan yksi näistä rokotteista on elävä, eli ei vaikuta toisiinsa. Tai sitten tilanne, että voiko hepatiitti B-rokotteen ja keltakumerokotteen antaa, jos asiakas on saanut MPR-rokotteen 2 viikkoa sitten. Ja siinä tilanteessa ei voi antaa. Pitää odottaa vielä vähintään se 2 viikkoa, koska MPR oli elävä ja samaten keltakuumerokote on elävä. Eli 4 viikkoa pitäisi olla väliä. Ja sitten jos tilanne olisi toistepäin, että olisi annettu MPR-rokote ja keltakuumerokote ja sitten annettaisiin tämmöinen ei-elävä rokote, TB-rokote, tai voiko antaa, jos asiakas on saanut 2 viikkoa sitten, niin kyllä voi, koska se TB-rokote ei ole elävä. Rokotetyypeissä on siis eroa. Esimerkiksi siinä, miten se suoja syntyy. Kun elävä rokote lisääntyy elimistössä, niin se tosiaan voi aiheuttaa tämmöisiä lieviä taudin kaltaisia oireita. Ja siksi sitä ei voi antaa immunipuutteiselle. Ja sitten esimerkkinä suojan syntymisestä on nämä pneumokokkirokotteet. Eli vaikka meillä on samoja tauteja vastaan rokotteita, niin pneumokokkia vastaan erilaisia rokotteita, niin on olemassa kuitenkin niiden sisällä vielä 2 rokotteita. On pneumokokkikonjugaattirokotteita, jotka on muun muassa tämä Synflorix, jota annetaan neuvolassa, ja Prevenar 13, ja sitten pneumokokkipolysakkaridirokote nimeltään Pneumovax. Ja sitä kysytään, että miksi nämä ei ole samanlaisia, vaikka ne antaa suojaa samaa tautia vastaan. Ja se johtuu siitä, miten ne rokotteet on tehty. Eli se rokotteen vaikuttava aine on polysakkaridi, eli tuon bakteerin pintakerroksessa olevat tuommoiset sokerirakenteet, jotka on tässä kuvassa tämmöisiä ruskeita karvoja. Se konjukoiminen tarkoittaa sitten sitä, että nämä sokerit on liitetty semmoiseen valkuaisaineeseen, joka toimii kantajaproteiinina. Ja se kantajaproteiini auttaa sitten elimistöä siihen, että se pystyy tuottamaan paremmin tämmöistä immunologista muistia ja näin sitten sitä pidempiaikaista suojaa. Eli sen takia nämä konjugaattirokotteet on nykyään se, mitä ensisijaisesti pyritään käyttämään. Ja sitten jos suojaa tarvitaan, pneumokokkisuojaa tarvitaan, jotain lisäsuojaa, niin sitten se pelkkä polysakkaridirokote toimii lähinnä vain sitten tehosteena. Sitten rokottamisen muistisääntö ja sääntö numero 4. Rokotteilla ei ole yliannostuksen vaaraa samalla tavoin kuin lääkkeillä. Eli vahingossa tai tarkoituksella annettu ylimääräinen annos ei lisää sitten haittavaikutusten riskiä. Korkeintaan tetanusrokotteesta sitä paikallisreaktioriskiä, mutta sen kummempia riskejä ei tule siinä, jos liikaa rokotetta saa. Eli sen takia on aina tämä muistisääntö, että jos on epävarma, onko jotain rokotetta annettu vai ei, niin kannattaa rokottaa. Eikä välttämättä tarvitse ottaa mitään vasta-ainemäärityksiä etukäteen. Ne on kalliita ne tutkimukset yleensä ja vähän turhaa sitten. Tätä sääntöä voi soveltaa myös tilanteissa, jos ei ole varma, onko sitä tautia sairastettu, jota vastaan rokotetaan. Eli jos on epävarmuutta suojasta, niin aina rokotetaan. Tästä esimerkkinä asiakas tuli hakemaan influenssarokotetta ja vasta rokottamisen jälkeen huomasimme, että hän oli saanut influenssarokotteen viime kuussa. Mitä tehdä? Eli ei siitä mitään haittaa ollut. Kerrotaan vaan asiakkaalle, että vaaraa ei ole. Hänellä ei ole oletettavissa lisääntynyttä riskiä saada haittavaikutuksia. Rokote oli ylimääräinen ja turha. Että ei huolta. Tai sitten, että lapsi sai viitosrokotteen 6 kuukauden iässä, vaikka oli saanut kyseistä rokotetta jo 3 ja 5 kuukauden ikäisenä. Ja miten jatketaan? No tässä tilanteessa tosiaan se 6 kuukauden annettu rokote oli ylimääräinen ja tietysti sinänsä turha, mutta siinä on liian lyhyt väli sitten, jos ajatellaan, että tarvittaisiin sitten se 1-vuotisrokote, eli se kun meillä annetaan 3, 5 ja 12 kuukauden iässä nämä lasten viitosrokotteet, niin jos se annetaankin jo 6 kuukauden iässä, niin silloinhan se ei riitä, eli tässä on ollut vain kuukausi näiden välissä, että tämä vaan nyt sitten unohdetaan tämä ylimääräinen annos ja jatketaan rokotusohjelmaa normaalisti. Sitten asiakas ei muista, onko koskaan saanut MPR-rokotetta, eikä sitä, onko sairastanut MPR-tauteja, voiko rokottaa. Ja
tosiaan tämä on varmaan tänään aika monta kertaa täällä jo mainittukin, eli kyllä, todellakin voi rokottaa ja pitääkin rokottaa. Minimiväli annoksilla 2 vuotta. Sitten sääntö numero 6. Elimistö kestää usean eri rokotteen antamisten samaan aikaan. Käytännössä kattoa ei ole. Tai oikeastaan voisi sanoa, että teoriassa kattoa ei ole. Että käytännössä voi olla niin, että pistopaikat loppuu kesken. Mutta et elimistö kyllä kestää ihan 1000 rokotetta yhdellä kertaa. Sääntö numero 6. Jos rokotustilanteessa osa rokotteesta menee hukkaan, anna uusi annos saman tien, koska rokotteen antama suojavaikutus voi muuten jäädä riittämättömäksi. Eli ei tarvitse lähteä miettimään, paljonko sinne sitä rokotetta meni ja paljonko sinne pitäisi vielä laittaa ja minkä kokoinen se ruiskahtanut pisara oli, vaan annetaan uusi annos ja tilanne sillä selvä. Ja tässä poikkeuksena on rotarokote. Uutta annosta ei tarvita, vaikka lapsi pulauttaisi sen rokottamisen jälkeen. Tätä on näissä rotarokotetehotutkimuksissa tutkittu, eli rotarokotetutkimuksissa ei annettu uusia rokotteita, vaikka lapsi olisi pulauttanut, ja silti ne teholuvut oli erinomaisia. Että se on niin tehokas rokote, että kun se pääsee sinne ruoansulatuskanavaan, se elävä heikennetty rokotevirus, niin kyllä se siellä alkaa sitä suojaa tuottamaan. No sitten sitä kysymystä, että miten niin voi antaa niin monta rokotetta yhdellä kertaa, että miten se elimistö muka kestää. Tietysti yksi tärkeä asia on se, että meidän elinympäristössä on erilaisia mikrobeja ja me kohdataan niitä joka päivä ja meidän elimistö on luotu sellaiseksi, että me niitä tunnistetaan. Mutta sitten kun mietitään rokotteissa, niin se, että rokotteissahan on tämmöisiä antigeenejä, jotka on ne rokotteen vaikuttavat aineet. Ja tässä on esimerkki nyt sitten tuo karvanen pallero on hinkuiskabakteeri. Ja aikaisemmin rokotteissa oli kokonaisia hinkuiskabakteereita, eli kokonaisia tämmöisiä karvapalleroita. Ja sitten myöhemmin, kun nämä uudet yhdistelmärokotteet tai nämä soluttomat hinkuiskarokotteet, niin siitä hinkuiskabakteerista on poimittu suojan kannalta vaan oleellisia osasia, eli sieltä kuoren pintarakenteista muutamia tämmöisiä karvoja ja sitten muutamia muita rakenteita. Eli tuossa noin punaisella ympyröinti on esimerkki eräästä soluttomasta hinkuiskarokotteesta, mitä aineita siinä on. Ja samaten tuossa on vieressä influenssavirus, jossa on kokonainen virus, ja sitten kun se siitä rokotteita tehdään, niin ne on joko tämmöisiä virusfragmentteja, eli tämmöisiä pilkottuja palasia sitä rokotteesta, tai sitten vielä edelleen puhdistettuja niin, että siinä on vaan ne kuoren pinta-antigeenit, hemagglutiniinit ja neuraminidaasit, jotka on otettu siihen rokotteeseen mukaan. Tässä sitten esimerkki Yhdysvalloista, mutta tämä pätee nyt ihan Suomeenkin, eli miten rokotteet on kehittynyt vuosien varrella. Silloin aikoinaan oli tosiaan sitä kokosolurokotetta, ja siinä oli se pelkästään se hinkuiska komponentin osuus, oli 3000 antigeenia. Ja kun se rokote sitten näiden uusien soluttomien hinkuiskarokotteiden jälkeen saatiin tämmöiseen vähän puhdistetumpaan muotoon, niin niitä antigeenejä on vain 2-5 siinä rokotteessa. Eli se on tosi pieni määrä sitä antigeenia, mitä siihen rokotteeseen tulee. Silti suojaa tulee ihan yhtä hyvin. Eli tässä on esimerkki tämmöistä. Meidän esilaitos, Valtion seerumlaitos, joka oli KTL ja THL edeltäjä. Silloin meillä oli omaa rokotetuotantoa ja tätä kolmoisrokotetta on varmaan moni tässä salissakin saanut. Ja tämä oli juuri nimenomaan sellaista rokotetta, missä sitä kokonaista hinkuiskabakteeria oli, eikä silloin kukaan sanonut, että siinä on jotenkin liian monta rokotetta kerralla tai liikaa elimistölle, vaikka siinä tosiaan oli niin paljon enemmän niitä antigeeneja kuin mitä on näissä nykyrokotteissa. Eli tosiaan ihmisen elimistö on luotu kohtamaan lukuisia mikrobeja elinympäristöstä. Elimistössä elimistö ei tunnista tautia, elimistö tunnistaa antigeenit ja alkaa niitä vastaan muodostamaan vasta-aineita. Ja yhdistelmärokotteet on puhdistetumpia kuin vanhan ajan rokotteet, eli vain suojan syntymisen kannalta oleelliset antigeenit otetaan mukaan niihin rokotteisiin.
Ja muistetaan, että suurin osa käytetyistä rokotteista nykyään on yhdistelmärokotteita. Siis jopa poliorokote on yhdistelmärokote. Siinä on 3 eri polioviruskantaa. Ja influenssarokotteissa sama juttu. 3 eri influenssakantaa. Nenäsummuntarokotteessa 4 eri kantaa. Sitten tämmöisiä kysymyksiä saattaa tulla, että voiko rokottaa, kun lapsi on sairastunut hinkuyskään ja rokotteessa on hinkuyskäkomponentti. Tai että lapsi oli viikonloppuna kylässä perheessä, jossa oli vesirokkoa. Tai että lapsella on korvatulehduksen antibioottikuuri, joka on vielä kesken, voiko rokottaa. Ja kaikissa näihin vastaus on kyllä, kyllä voi rokottaa. Eli rokottamisen vasta-aiheita ei ole sairastettu kyseisellä rokotteella estävä tauti. Monet näistä taudeista on sellaisia, että niihin voi sairastua uudestaan, jopa hinkuyskään voi elämänsä aikana sairastua uudestaan. Eikä tartuntataudin itämisaika ole este. Meillähän tälläkin hetkellä saattaa olla muhimassa joku tauti elimistössä, eikä me edes itse tiedetä. Eli ei se elimistö siitä kuormitu, vaikka ottaisi rokotteen tässä tänään tämän tilaisuuden jälkeen. Ja mikrobilääkehoito ei myöskään estä rokottamista. Että jos on muuten, niin kuin, ei ole enää kuumeinen infektio, vaan ollaan jo siinä vaiheessa, että vaan antibioottikuuri enää käynnissä, niin sitten voi rokottaa. Lisää näitä erilaisia tilanteita, mitkä ei estä rokottamista, niin löytyy sieltä meidän verkkosivuilta. Sitten tämä on aika sellainen kysytty aihe hepatiittirokottamisesta. Miten jatketaan, kun on saanut? Ja tässä siis tosiaan, kun ei ole kyse nopeutetusta aikataulusta, niin muistetaan, että hepatiitti B-rokotteita tulee aina olla 3. Hepatiitti A-rokotteissa riittävän suojan määrittelee se käytetty rokote. Eli esimerkiksi Havrix-rokotteissa riittää 2 annosta ja Twinrix-rokotteissa tarvitaan 3 annosta. Ja yksikin, jos näistä rokoteannoksista on ollut sitä Twinrixia, niin silloin sitä hepatiitti A-suojaa pitää täydentää niin, että sitä tulee yhteensä 3 annosta. Tässä on esimerkkinä, että asiakas saanut 1 annoksen Havrixia ja nyt hän haluaakin hepatiitti B-suojaa. Tässä on monia eri vaihtoehtoja. Niistä voi valita, millä tavalla tämän suoja lähtee rakentamaan. Mä oon koittanut laittaa nämä ehkä vähän järkevimpään järjestykseen, missä tulee vähemmän annoksia tai säästyy vähän ehkä rahaa. Eli unohdetaan annettu Havrix ja aloitetaan kokonaan uusi Twinrix-sarja. Se on ehkä yksinkertaisinta. Tai sitten se, että annetaan nyt Engerix B-annos ja jatketaan loppuun Twinrixillä. Tai sitten, että jatketaan se hepatiitti A-sarja loppuun Havrixillä ja aloitetaan Engerix B-sarja. Eli kaikissa täytyy aina muistaa, että riittävä määrä pitää tulla sitten sekä A-ta että B-tä. Ja muistisäännöt ja rokoteannosten minimivälit pitää tietysti tuossa muistaa. Toinen vaihtoehto on tämmöinen tilanne, että asiakas saanut 1 annoksen Engerix B-rokotetta. Nyt hän haluaakin hepatiitti A-suojaa. Ja siinä varmaan ehkä yksinkertaisin on se, että unohdetaan annettu Engerix B ja aloitetaan kokonaan Twinrix-sarja. Tai sitten, että annetaan nyt 1 Havrix-annoksia ja jatketaan sarja loppuun Twinrixillä. Tai sitten se, että molemmat sarjat jatketaan ominaan loppuun, eli B-sarja loppuun Engerix B ja Havrix sitten omanaan. Sitten vesirokkorokotteesta kysytään kanssa usein, että 1 vai 2 annosta. Kun meillä sanotaan eri, mitä valmisteyhteenvedossa sanotaan ja miten, mihin nyt luottaa. Ja tilanne on se, että 1 annos vesirokkorokotetta riittää estämään vakavia tautimuotoja. Tässä on siis kyse nyt alle 13-vuotiaasta lapsesta. Ja sitten 2 annoksella voidaan estää se, ettei lapsi sairastuisi lainkaan. Eli Suomessa tämä villi vesirokkovirus kiertää lasten keskuudessa niin, että se toimii näillä kerran rokotetuilla samoin kuin 2 rokoteannos toimisi, eli tehostaa suojaa. Joissain tapauksissa tämä viruskohtaaminen voi näkyä sillä tavalla, että lapsi saa lievän vesirokon, ja sillä lievän rokon sairastamisella saa elinikäisen immuniteetin. Joskus toki, niin kuin aina kaikkien rokotteiden kohdalla, on mahdollista, että vaikka olisi saanut täydet rokotesarjat, niin voi silti sairastua. Ja vesirokkorokote, jos se tulee kansalliseen rokotusohjelmaan, niin silloin annetaan 2 annosta, koska tosiaan nämä laajamittaiset rokotukset vähentää sen villiviruksen kiertämistä. Ja tietysti sitten, jos on kyse 13 vuotta täyttäneestä tai aikuisesta, niin sitten 2 annosta on se, mitä suositellaan. He ei välttämättä niin paljon törmää niihin villiä virusta sairastaviin. Eli sen takia
sen takia tämmöistä. Eli 3 kuukautta on sitten tuo antoväli, jos aikuisille tai 13 vuotta täyttäneille annetaan. Ja sama immuunipuutteiset on muuten tuo yksi ryhmä kanssa, jolle suositellaan aina 2 annosta. MPR-rokotteesta sama kysymys saattaa tulla. Pakkaussetelissä lukee, että erityisissä olosuhteissa voidaan antaa 9 kuukauden iästä lähtien. Ja meidän sivulla lukee, että ulkomaille matkustavalle lapsille suositetaan MPR-rokotusta 6 kuukauden iästä lähtien. Ja kumpaa uskoa ja kumpaa noudattaa. Eli täytyy muistaa, että THL:n ohje voi poiketa valmistajan ohjeista. Meidän ohjeet perustuu asiantuntijatyöhön. Ja niiden taustalla on nämä ennen myyntiluvan myöntämistä tehdyt tutkimukset, käyttöönoton jälkeiset tutkimukset, muiden maiden käyttökokemukset, kansainväliset asiantuntijaryhmien arviot ja sitten tautien epidemiologinen tilanne Suomessa ja muualla ja kansallisen rokotusasiantuntijatyöryhmän suositukset ja sosiaali- ja terveysministeriön päätökset. Eli jos rokotetta käytetään kansallisen rokotusohjelman rokottamiseen, toteuttamiseen, niin silloin noudatetaan ensisijaisesti THL:n ohjetta, vaikka se poikkeaa valmistajan ohjeesta. Sitten on eri asia, jos on lääkäri määrännyt reseptillä jonkun rokotteen, niin silloin se on sitten ensisijassa lääkäri, joka ottaa kantaa siihen, mitä aikataulua noudatetaan. Ja lisätietoa tosiaan löytyy meidän verkkosivuilta, jota on täällä kovasti mainostettu. Ja eipä minulla muuta. Kiitos.